Puhutaan vähän toimintajärjestelmistä ja sertifikaateista. Joo. Te olette siitä, voisiko sanoa, vähän erikoinenkin tavoite, kun teillä on sekä ISO 27-tonninen tietoturvallisuuden hallinnan ja sitten ISO 20-tonninen palveluhallinnan sertifikaatit, ja sehän ei ole ollenkaan niin kuin yleistä. Niin mistä se syttyi se motivaatio sulle itsellesi ja sitten oikeastaan koko organisaatiolle, että nyt hyödyntää näitä molempia? Joo, koko sertifiointi-idea lähti itse asiassa 2016. Sekin lähti asiakkaastarpeesta. Että yhdellä asiakkaalla oli tarve heidän IT-kumppanin palveluiden niin kuin tavallaan tietoturvan demonstroimiseen heidän asiakkaalle. Jenkkiläinen niin kuin tavallaan tällainen kemiateollisuuden yritys, niin että miten he pystyvät sitä demonstroimaan. Niin sitten me sanottiin, että okei, että me voidaan tehdä tällainen 27001 sertifikaatti. Silloin me ei tiedetty, mitä se siis tarkoittaakaan, mutta tuntui hyvältä idealta silloin. Ja sitä lähdettiin tekemään, siis monta vuotta sitä tehtiin, 2019 me sitten saatiin, että pitkä polku, iso panostus ja silloin tosissaan kiva inspektankin kanssa, että kun se tuntuu, että se kestää, niin jossain kohtaa mä sanoin, että milloin tämä niin kuin valmistuu ja sitten me otettiin sellainen niin kuin ennakkoarviointi siihen ja sieltä tuli vaaleanvihreät, että tähän alkaa näyttää niin kuin hyvältä jo. Ja tässä on niin kuin tavallaan tekemällä opittu siitä siis tosi paljon. Matka on ollut vähän niin kuin tärkeämpi kuin päämäärä. Se on just näin, että kun meidän toimintatapa keskittyy tähän niin kuin itseohjautuvuuteen, omaehtoisuuteen, eli paljon on valtaa, vastuuta ihmisillä, niin se balanssoi tosi hyvin sitä tällainen niin kuin johtamisjärjestelmä. Että 27001 johtamisjärjestelmä oli siis se oli niin kuin enemmän kuin meidän tietoturvajohtamisjärjestelmä, ja nythän on osoittautunut sen 2016 vuoden jälkeen, kun me lähdettiin sitä kehittämään, tietoturvaroolihan kasvanut ihan valtavasti, että siihen aikaan niitä sertifioituja yrityksiä ei ollut, siis ne oli niin kuin varmaan 10-20 Suomessa, muutamia, ja nythän niitä on siis varmaan niin kuin 200 näin niin kuin hihasta, en ole ihan varma luvusta. Mutta siis se on vähän yläkanttia, mutta kuitenkin se on tunnettu. Niin, on siis kymmeniä joka tapauksessa, joo. Mutta se on tosi keskeinen tässä niin kuin meidän koko johtamisjärjestelmässä. Ja sitten tosissaan, kun me ollaan kasvettu tässä, niin tunnistettiin niin kuin tarve tavallaan tätä meidän palveluhallinnan toimintaa kanssa selkeyttää. Ja itselle sitten, kun oli niin hyviä kokemuksia tästä 27001, niin sitten me ajattelin, että otetaan sekin tähän niin kuin viitekehykseksi. Mä olin 22 vuoden loppupuolelta Kiva Inspectan guru Lahnalahden koulutuksessa ja se vahvisti vielä tätä asiaa, niin mä tein silloin henkisen päätöksen, että me tehdään tästäkin sertifikaatti. Sitä mä en vielä ihan virallisesti sanonut sisäisesti ja muuta, mutta se oli niin kuin henkinen päätös silloin tehty jo. Se tavallaan tuo semmoista, niin kuin se on hallintajärjestelmä. Mä sanoin, että se on niin kuin johtamisjärjestelmä, että se tuo tosi paljon niin kuin, selkeyttä ja systemaattisuutta siihen tekemiseen ja balanssoi sitä itseohjautuvuutta meillä. Mistä sä luulet, että se johtuu, että kun 20-tonninen ei ole kuitenkaan hirveän yleinen Suomessa, että niitä on ehkä 10-30. Joo. Että mistähän se mahtaisi johtua? Se on tavallaan niin kuin, ehkä sitä ei niin kuin tunneta niin hyvin, mutta jos mä peilaan niin kuin IT-toimialaa, siis sehän on niin kuin yleisempikin palveluhallinnan, että ei pelkästään IT-palveluhallinnan tai siis standardi. Mutta tavallaan jos katsoo IT-toimialaa, niin IT-toimialalla on niin kuin oikeastaan kolmekokoisia yrityksiä, on niin kuin tosi suuria. Ja tosi suurissahan on jonkun verran, näitä on ihan julkisiakin, että on sertifioitu. Siellä se on usein niin, että se on johonkin asiakkuuteen liittyvä, eli johonkin niin kuin osa-alueeseen liittyvä asiakas. Julkisektorin asiakas esimerkiksi on vaatinut sen, että pitää olla. Sitten taas jos katsotaan toinen puoli, siis niin kuin ihan pienet niin kuin IT-yritykset, sellainen niin kuin ehkä 10 henkeä, jotain sitä plus miinus, niin niissä usein se, niin kuin se tietotekniikan johtaminen ja johtamisjärjestelmä, niin siis se on niin kuin yhden henkilön tai parin henkilön niin kuin näpeissä ja nahkakansissa se siis pyörii ja koordinointi. Et siellä ei tavallaan ole semmoista niin kuin välttämätöntä tarvetta. Sitä saadaan tehtyä aika tehokkaasti sillä tavalla niin kuin käsiohjauksella. Mutta sitten jos ja kun, ja on niin kuin monissa tapauksissa tullut ilmi, jos ja kun haluaa niin kuin kasvaa tähän koko luokkaan, missä me ollaan, missä ei ole itse asiassa Suomessa enää hirveästi toimijoita tällä hetkellä, 2-3 tällaista 20 miljoonan liikevaihdon, niin siellä se on niin kuin välttämätön, se ei niin kuin vaan skaalaa sillä tavalla, että sellaista niin kuin, sun on pakko niin kuin tiimiyttää sitä, tehdä niin kuin toimintoja, niin kuin tukipalveluja, muutoshallinta ja
ja asiakasprojektit ja muuta. Siis se on vaan pakko niin kuin järjestellä jotenkin. Ja siinä systematiikkaa. Siinä tarvitaan joku työkalu ja 20 000 yksi palveluhallinta on tosi hyvä työkalu. Siis siihen, mutta mä sanoisin, että miksei ole niin varma tietoisuutta, mutta siis mä sanoin, että jos on niin kuin pieniä firmoja, jotka haluaa kasvaa, niin siis se kannattaisi ottaa siinä niin kuin alkuvaiheessa jo. Että jos ihan pienenä säilyy, niin se ei ole ihan kriittisen välttämätön. Mutta... Ja sama pätee, jos mä ymmärsin oikein sun puheesta, niin myös muihin toimialoihin. Kyllä se näin on, joo. Et palveluhallintaahan tehdään siis tosi paljon kaikilla aloilla, että niin. Sote-puolella mekin ollaan tehty itse asiassa tuetaan niin kuin palveluhallinnan puolella tavallaan, kun tiketöintihän se on, joku haluaa tulla hoitoon, niin sitten tehdään, tai sitten on muuta, että sitähän se on. Kyllä. Työnohjausta. Miten hei, teidän porukat sitten, henkilöstö, niin miten ne on ottanut vastaan nämä niin kuin standardin mukaiset toimintamallit? Hyvin on, että siis nyt kun me ollaan kasvettu, niin siis tähän kun me lähdettiin tätä 20-tonnistakin tekemään 22 vuoden loppupuolella, niin siinä niin kuin yksi käynnistävä tekijäkin oli se, että meidän henkilöstö, mitä oli sitten yli 100, niin kuin kaipasi kanssa selkeyttä, systemaattisuutta. Että tavallaan oli ehkä vähän semmoinen turhan itseohjautuva, ehkä amebamainen se tekeminen, että haluttiin siihen ja ottanut tosi hyvin, että näihin kuuluu näihin johtamisjärjestelmiin, siis kun meillä on, niihin kuuluu erilaisia jatkuvia prosesseja, miten dokumentteja pitää katselmoida ja sitten toki niin kuin, tietoisuus eli koulutukset sekä tietoturva- että palveluhallintaan liittyen on niissä mukana. Ja kun me kehitettiin tätä meidän palveluhallintaa me ollaan toki kehitetty sitä siitä asti, kun me 2015 lähdettiin tekemään tästä IT-firmaa, mutta sitten taas niin kuin 20-tonnisen kehikossa oikeastaan 22 vuoden loppupuolelta, niin mehän otettiin meidän henkilöstö siis mukaan siihen, koska mä halusin siihen toki, niin kuin, että me saadaan tämä sertifioitu ja muodollisesti niin kuin viestittyä myöskin asiakkaille, että meillä on niin kuin laadukasta tämä, mutta mä halusin myöskin tavallaan sitä muutosta jalkauttaa tämän prosessin kautta. Ja mehän otettiin sitten alan yksi guru kanssa Jaakko Marin tavallaan konsultoimaan tähän meitä. Jaakko piti yli 10 workshoppia ja meillä oli siis kautta linjan eri organisaatioista ihmisiä, kun me käytiin tukipalvelua, mitä standardi vaatii tai muutoshallintaa, niin meillä oli siellä toistakymmentä henkilöä ja Jaakon johdolla käytiin läpi ja ihmiset sai kysyä ja tavallaan, että... Jos asiakas kysyy teidän asiantuntijalta jonain päivänä, niin 2001, niin heti asiantuntija tietää, mistä on kysymys. Kyllä, tietää, että meillähän on siis kaikki on käynyt koulutuksen ja siitä on näyttöä niin kuin auditoinnissa meillä oli tuossa just, että... Kyllä. Kyllä. Miten se sitten, kun ICT:stä kun puhutaan, niin ITIListä puhutaan yleensä kanssa. Se ainakin sisältyy sinne prosesseihin, niin miten sä näet tämän ISO 20001 ja ITILin yhteyden? Joo. Miten se... Ne on hyvinkin niin kuin tällä tavalla sukulaispoikia sanoisin, että ITILihän on hyvin niin kuin yksityiskohtainen tavallaan niin kuin ohjeistus, että tässä kohdassa tehdään näin ja noin ja näin. Ja tavallaan niin kuin samanlaisia malleja ja me ollaan niin kuin ITIL koulutettu suuri osa ilmahenkilöstä, itsekin on tämä perustasokoulutuksen fundamentals käynyt, mutta sitten taas niin kuin tavallaan, mistä mä tykkään niin kuin 27-tonnisessa ja myöskin 20-tonnisessa on, että standardissa on tietenkin kuvattu niin kuin vaatimukset ja kaikki nämä, mutta se lähtee siis siitä, että ensin yritys kuvaa toimintaympäristöä, eli se räätälöidään aina siis siihen kontekstiin ja ympäristöön. Ja Elmallakin se on hyvin spesiaali tavallaan, että se kun tämä niin kuin ongelma, mitä me ollaan lähdetty ratkaisemaan tässä toimialalla, on tämä ehkä infrafirmojen jäykkyys ja tällainen, niin mä väitän, että siinä on jonkun verran ITIL-maailma niin kuin osasyyllisenä. Niin sitten taas kun me lähdetään 20 tonnista tekemään, missä me määritetään toimintaa ympäristöä ja lähdetään niin kuin toimintaa hallintajärjestelmää kuvaamaan sen pohjan, niin siis se voidaan niin kuin räätälöidä. Itse standardihan sanoo, että se pitää räätälöidä sen yrityksen ympäristöön ja tarpeisiin. Että siinä mielessä mä niin kuin tykkään siitä, että toki meillä on siis, niissähän on ITIL-prosessit, muutoshallinnat ja ongelmahallinnat ja event managementit ja kaikki nämä niin kuin on kummassakin. Mutta tosissaan toi mahdollistaa sen, että
me voidaan tähän itseohjautuvaan organisaatiokulttuuriin rakentaa tämä 20-tonnisesta, se meidän toimintaympäristössä toimintatapa. Standardi asettaa tiukkojakin vaatimuksia, mutta sitten organisaatiolla on taiteilijan vapaus siihen, että miten se täytyy. Kyllä. Joo, että se on iso oivallus itse asiassa tuossa. Itsekin tein jonkun verran niin konsultointiinkin tähän liittyen, ja siis se oli tavallaan semmoinen, mikä kesti itselläkin tässä niin kuin vuosien ajan oivaltaa, että jos sitä lukee niin kuin pirun raamattua sitä standardia, niin siinä on sellainen riski, että se kenelle sitä hallintajärjestelmää tehdään, speksaa, ylispeksaa. Että siinähän pitää määrittää tietoturvahallintajärjestelmä tai palveluhallintajärjestelmää, että me toimitaan näin, tämä on meille riittävä. Ja nyt jos sen laittaa liian korkealle, niin sitten kun tulee auditoija siellä, niin se sanoo, että toimitteko tämän mukaan. Joo, että se kannattaa pistää siis niin kuin sillä tasolla, mikä tukee sitä liiketoimintaa milläkin hetkellä. Ja vastaa totuutta. Juuri näin, joo, kyllä. Kerro vielä lyhyesti, miten sun mielestä nämä standardit keskustelee keskenään? 27 tonnia ja 20 tonnia. Ne keskustelee siis tosi hyvin, että niin kuin, siinähän on, mihin mä kanssa perehdyin ja hankinkin tuossa, että siinähän on siis sellainen standardikin, jossa niin kuin ohjeistetaan, että miten näitä voi implementoida yhtä aikaa. Hyvin harmonisoitu. Ja harmonisoitu, joo. 20-tonnisessahan on tietoturvaosuus kanssa, siellä vaaditaan tietoturvahallintajärjestelmä. Mutta ne niin kuin tukee tosi hyvin toisiaan ja mä itse tuossa jossain kohtaa oivalsinkin sen, että tuolla isopuolellahan on niin kuin yhtenäistetty kaikkien isostandardien se rakenne, että siellä on niin kuin toimintaympäristön johtaminen ja suunnittelu ja niin poispäin määritelty. Mikä se olisi sitten semmoinen seuraava viitekehys tai standardi, mistä ottaisit vauhtia? Joo, että tässä ICT-toimialalla alkanut nousta pintaan enemmän ja enemmän vastuullisuusasiat, että kun mennään niin kuin joku 2-3 vuotta sitten vielä, että me ollaan Elmalla panostettu vastuullisuuteen sinänsä, niin kuin mä sanoisin, että tämäkin on, tämä ihmiskeskeinen kulttuuri on niin kuin osa sitä, mutta sitten meillä on myöskin tavallaan elinkaaripalvelua ja kierrätetään laitteita ja kompensoidaan hiilidioksidipäästöjä, että me ollaan niin kuin sisäisesti tehty sitä, mutta rehellisesti siis 2-3 vuotta sitten vielä, niin ei sitä niin kuin kilpailutuksissa se ei ollut niin kuin listaalla tai asiakkaat ollut valmiita niin kuin maksaa siitä. Mutta nyt niin kuin 2 vuotta sitten ensimmäiset asiakkaat, se alkoi tulla ensimmäisissä niin kuin tarjouspyynnöissä ja ensimmäinen asiakas meillekin tuli tuossa jo runsas vuosi sitten, jolla se oli siis vaatimuksena vastuullisuustarina. Niin siinä mielessä ehkä tämä niin kuin ympäristö serti voisi olla sellainen tässä jossain kohtaa ja nyt kun meillä on 20-tonninen ja 27-tonninen, niin se ei ole välttämättä niin mahdoton operaatiokaan sitten niin kuin kairata niitä osa-alueita läpi. Joo, mä tiedän, että Suomessa on varmaan muutamia satoja, jotka harkitsee ISO 27001 ja sitten vähintään 10, jotka harkitsee ISO 20001. Tuolla sun kokemuksella, niin mitä sä rohkaisisit näitä organisaatioita ryhtymään? Tässä kun me ollaan näitä toteutettu tietoturva 27 tonnista ja muuta, mulla on tullut siis sellainen fiilis tosissaan toimitusjohtajana. Meillähän on sillä tavalla vähän poikkeuksellinen tämä malli, että mä itse asiassa vastaan meidän tietoturvahallintajärjestelmästä ja palveluhallintajärjestelmästä sen lisäksi. Niin mulla on siis sellainen, että jokaisella yrityksellä mun mielestä pitäisi olla joku iso standardin mukainen hallintajärjestelmä, niin kuin osana johtamisjärjestelmää. Mä oon niin kuin sitä mieltä, ja se kannattaisi niin kuin sertifioidakin sen takia, että silloin siihen tulee vuosittaiset auditoinnit ja ulkopuoliset näkemykset. Että siis se on niin hyvä, että se niin kuin tuo lisäarvoa ihan mihin vaan yrityksen johtamisjärjestelmään. Tämä on niin kuin mun näkemys, että mielellään suosittelenkin sitä. Ja sitä tulee siis tosi paljon vaatimuksia, niin kuin keskikokoiset firmat, NIS 2 kyberturvallisuusdirektiivi tulee, niin käytännössä se siis vaatii 27001 mukaisen tietoturvahallintajärjestelmän. Mutta se ehkä lyhyesti siis tosissaan, että mun mielestäni se pitäisi olla jokaisen yrityksen johtamisjärjestelmän. Että toimitusjohtajana mä haluaisin, että sellainen. Se tuo siis tosi hyvää näkyvyyttä tekemiseen. Kiitti Janne. Kiitos. No niin, kuten myös.